markkinakansa, olen Janne Anttila ja minulla on suotu tämä tavattoman suuri kunnia tänään heinäkuun toisena lauantaina olla avaamassa. Mutta nyt, arvoisa markkinakansa, nautitaan markkinatunnelmasta, paikallisista tuotteista ja hyvästä keskinäisestä seurastamme. Sekä tietysti kauniista Himangasta keskellä Suomen suvea. Ja tehdään hyviä ostoksia. Näillä sanoilla julistan 42. Raumankarin markkinat avatuksi. Kiitoksia. Vartijavalle 12 on sitten harmonikkakerho seuraava esiintyminen ja kello 12 on sitten tuo suksenteon esittely. Se on täällä Raumankarimäellä, missä on ennenkin ollut nämä työnäytökset. Että voitte käydä tutustumassa aiheisiin ja siellä sitten Teuvo Tuurila kertoo tarkemmin näistä suksenteon vaiheista. Kujun jälkeen on pöytä, jossa on vanhoja suksia ja minä haastattelen Siipolan Timoa ja jos täällä on Veijalaisen Taudun jälkikasvua, niin heitäkin. Ja jos on Keskipitäjän Toivon jälkikasvua, heitäkin. Kyllä. Joo. Ja siellä paistimme. Richard. Just, joo, hyvä. Aikajänteillä tämä kertoo. Minun mieleni yhä kaipaa. Siitä kulunut on vuosia monta, kun rock'n'rollia tanssittiin. Pilalla se on tänäkin päivä. Poikaisilla juurillahan me vakaasti seisomme, tuulipa sitten idästä taikka lännestä. Niin seisomme. Ja menneestä on otettava se, mikä on järkevää. Uutta ja vanhaa yhteen rakentamalla meillä on mahdollisuus saavuttaa paras seuraavillekin sukupolville. Niin, 14.6.2016. Arvoisa Lady Vilja Vainio, tuhansin suudelmin lähestyn teitä oi hopeahapsinen vanhus. Olen suunnattomasti ilo tekstiviestit puhelimeeni. Mitäs siinä lukee? Tässä taiteilija Markus Luus ilmoittaa, että hän saapuu tänään tänne kotiseudulleen. Mainiota neito kaunoinen isäsi maajassa. Minä tervehdin teitä himangolaisia. On hauska nähdä teitä live. Haira-Liisa ja Summinen. Päivää. Onko vaivoja? Jaa, vainaja. En minä vielä. No ei ihme, nämä on aivan täynnä vahaa. Jaa, mitä on? Vahaa. Milloin te olette viimeksi puhdistaneet korvianne? Odeka Särnen Vaderfrosten kor, där stand eine Laterne und stets sie noch da war. So